Tervepä terve teille kaikille. Tänään on tämmönen maine Särkänniemessä, kun mennään Särkänniemeen. Mä oon tässä tällä hetkellä vessassa. Ja mä haluan nyt kännykällä, koska ei oo sitä mun GoPron tapasta meni rikki. Tässä ei käynnisty enää, niin se on vähän. Katsotaan sitten, kun ollaan lähdetty. Parkkipaikka nyt astaan. Nyt mennään junalla sitten Särkänniemeen. This is a Chucky Beat production. Särkänniemeen. Me mennään katoon radon. Se on tuolla. Siellä se on. Ei, se ei näy niin hyvin. Siellä se on. Ja nyt voittaa vailla turvakaaria. Jos se kaari ei heti aukea, niin ei mitään hätää, me tullaan täältä auttelemaan. Toivottavasti teillä kaikilla oli hauskaa. Kiitokset jokaiselle Murja päälle käynnistä ja tervetuloa uudelleen.
Nyt me ollaan käyty X:ssä, sitten tossa Tornadossa, sitten käytiin myös tossa Trompissa. Se oli aika... X ei oo mitään. Nyt mennään siinä. Nyt me ollaan oltu vähän aikaa täällä. Tämmönen Rubikin kulta, kun aina vedettiin naruja. Haettiin, vaihdettiin. Tuolla näkyy X tuolla mun selän takana. Tämmönen Rubikin kulta. Tää on kylmä. Hui! Vonkapullo. Ei vonkapullo. Tukkijoille. Älä mihin seuraa. Ei oo voinut kuvata nyt, kun ollaan oltu laitteissa, niin sitten käytiin mennään vikana halppaittiin. Lähetään nyt planeetaarioon. Mistä löydetään? Tänne mä kyllä löydetään.
täällä. Mikä se oli? Niin, planetaariossa käyty. Sinne mennään jonnekin. Mä oon nyt vähän kuvannut. Nyt kun on ollut laitteet. Joo, katsotaan mitä me nyt pari tehdään. Se on toi halfpipe, mikä tuolla menee nyt. Nyt mä kuolen. Käykkä näkyy mun takana. Kyllä se alussa pelotti, tai kyllä jännitti, mitenkään sille pelottanut. Käytiin toisen kerran putkeen, niin ei se ollut sille enää paha. Kyllä se kiva oli. Ja nyt me varmaan mennään johonkin. Sitten taas muutama pikku. Joo. Nää sitten lähdetään Kärkänniemestä kohti Kokkeetan jälkeen, koska oli kiva päivä. Ja katsotaan vielä kun mä oon autossa, niin mä kuvaan ehkä jotain. Ja autolta bussilla kotiin. Täällä me istutaan. Siellä halfpipe menee. Just pysähtyy. Mennään kauppaan vielä. Mä varmaan opetan nyt tämän videon, koska tää on kestänyt jo jonkun, aika kauan, että se on mulle editoivista sitten aika kauaksi. Toivottavasti piditte tästä videosta maideista. Moro!